Ihan ekaa kertaa ollaan tällä kummanolla keikalla, että katsotaan. Hyvin menee! Eka kappale on semmonen kuin Mercy. My baby is the one for
tämmönen ballaadi maailmaan. Tulee tällainen elokuvastakin tuttu Jessica Rabbitin esittämä biisi Why Don't You Do Right? So
saisi taas vähän omaa matskua välillä Evil Baby. Baby, baby, what are you doing? Me.
Leffen rooli. Joo. Janojuomasta, mistä mä ainakin ennen tykkäsin tosi paljon. Tää kertoo vähän niinku musta ja siitä mun rakkaudesta siihen viskiin. Thank you.
Kiitos.